Käydään muuten varovasti katsomassa, että mahtaaks täällä olla elämä. Täällä reikässähän se elämä olisi. Onks siellä ketään? Siellä ei näy enää mitään. Voiks tää nyt pesiin näin vitun nopeasti? Täällä ei enää oo ketään. Mihinkään ne on hävinnyt? Ei oo enää ketään. Saatana. Miten tää on mahdollista? Eihän on noin nopeasti voi ne pennut tulla. Naakka vai mikä saatana sinne oli pesän tänne piippuun? Tehän ei sieltä enää kuulunut ääniikä varmaan viikkoon puoleen tuosta. Voiko noin nopeasti lähteä muka liikenteeseen? Ei siellä ole muniakaan. Siellä oli niitä munia jossain kohtaa. Olisiko sieltä oikeasti joku käynyt syömässä ne munat, saatana? Onko se mahdollista? Ja kuka niitä muuten söisi? Kuka ne kävis syömässä? Minä en ole käynyt niitä syömässä, saatana, mutta täällä oli oikeasti pesä. Siellä oli joku naakka tai varis tai mikä vittu se nyt olikaan, niin se oli siellä hautomassa. Ja nyt kun mä tulin tänne katsomaan, niin mä mietin, että onko tänne mitään mahdollisuuksia saada johtoa. Tähänhän nimittäin voisi saada. Vähän se on huonossa kunnossa irti näin, mutta jos siihen nyt tekisi jonkunnäköisen pannan ympärille, että se pysyisi taas kasassa, niin saisi homman toimia. No niin, siellä on saatana. Vittu, kun ei tullut yllätystä, saatana, sinne läks lentoon. En tiedä, onko täällä nyt sit toimintaa. Ei täällä näy, ei kuulu. Mistähän reiästä täältä löytyis nyt se yllätys? Tuolta tulee lämmin. Tää on vähän irti täällä kaikki. Mä en tiedä, miten nää on voinut näin murtua irti, mutta ei oo enää asukasta siellä, saatana.